erilainen paikka itsellenne. Tervetuloa tähän avoimen tieteen aamupäivään. Kysymyksessä on OKM:n rahoittama ja CSC:n koordinoiman avoin tiede- ja tutkimushankkeen järjestämää koulutusta. Ja tässä on monia muitakin toimijoita mukana. Meillä on tänään teemana avoin tiede. Ja erityisesti voisi sanoa tutkimusjulkaisuja ja tutkimusdatan avaaminen. Tässä piti olla Tekesin puheenvuoro Ilona Lundströmiltä alkuun 20 minuuttia, mutta hän ei päässyt vielä paikalle, joten me tehdään sillä tavalla, että Jyrki Ilva avaa tässä pian, kun vielä tänne niin tutkimusjulkaisujen avoin saatavuus teemalla. Jyrkihän oli jo tuossa Suomen Akatemiassa järjestetyssä tilaisuudessa puhumassa. Kuinka moni teistä muuten oli paikalla silloin viime viikolla? Ja kuinka noin puolet, en mä sanoisi, siellä puolet ei ole ollut. Tai vähän runsas, että tiedät Jyrki ja me, jotka olimme siellä myös paikalla, että jos tulee tuotamaan tarvetta sitten mahdollisesti täydentää jotakin sellaista, mitä siellä oli jo esillä. Tästä päivästä, aamupäivästä sen verran, että meillä on aika tiivis ohjelma tässä. Meillä on yhteensä 8 esitystä. Itse asiassa hetkonen 7 esitystä. Kestoltaan 20 minuuttia kautta 30 minuuttia. Tuolla akatemian tilaisuudessa on ihan vaikeuksia pitää aikataulua. Niin, olen tuolla kansainvälisten konferenssien mukaan puhuille tämmöiset minuuttitarjoilta. Kun tätä puheenjohtaja nostaa 5 minuuttia, niin se tarkoittaa sitä, että on 5 minuuttia aikaa. 2 minuuttia, niin on 2 minuuttia aikaa. Ja sitten on nimetty se nollaraja, niin sitten alkaa tulla negatiivu 1 minuutin kommentteja. Ilkeitä katsoa. Koitetaan pysyä aikataulussa siis. Yritetään tässä jokaisen puhujan esityksen kohdalla jättää se minuutti kaksi siihen keskustelulle, mutta meillä on myös loppukeskustelun mahdollisuus ja sitten meillä on tauko 20 minuuttia tässä välissä. Sielläkin ehditään sitten jutella asioista ja myös sitten muutenkin ventiloida. Tarkoitushan nyt on nimenomaan kuitenkin, että tässä päästäisiin myös keskustelemaan, koska me puhumme asiasta, jossa tapahtuu hyvin paljon tällä hetkellä. Koko ajan mennään eteenpäin asioissa ja toisaalta ei ole tarjolla mitään yksikantaan meneviä ratkaisuja kaikkiin asioihin. Olisi tärkeää, että päästään myös keskustelemaan. Mun nimeni on tosiaan Sami Podia, toimin tässä puheenjohtajana. Mä oon yhteiskuntatieteellisen tietoarkiston johtaja. Ja nyt todellakin Jyrki Ilva aloittaa tutkimusjulkaisujen avoimesta saatavuudesta. Ja toivottavasti sen jälkeen tulee sitten tämä Tekesin puheenvuoro Ilona Lundströmiltä. Tervetuloa kaikille ja pidetään hyvää aamupäivää. Joo, niin tervetuloa munkin puolesta. Ja tosiaan Jyrki Ilva kansalliskirjastolle palveluista. Ja pidin tosiaan tuolla Suomen Akatemian tilaisuudessa viime viikolla jo esityksen. Ja tällä kertaa luvassa jonkin verran kertausta ja sitten jonkin verran uutta asiaa. Että koska täällä puolet oli paikalla jo, tai ei ollut paikalla silloin, niin mä käsittelen tosiaan vähän sitä samaa asiaa myös käyn läpi tiettyjä perusasioita. Tässä tulee sitten jonkun verran myös muuta. Ja tässä on aika paljon asiaa tämän 20 minuuttia, että mä paikotellen pidän aika kovaa kiirettä, mutta tosiaan voitte sitten nämä kaavat tulee myöhemmin saataville verkkoon ja käydä kertaamassa tai voitte käydä sitten katsomaan myös sitä viime kertaista esitystä, jos se osa asioista on selitetty jonkun verran laajemmin. Ja tosiaan niin kuin viime kerralla todettiin, niin tutkimusjulkaisujen avoimuus on yleistymässä ja siihen liittyy tietysti monenlaisia positiivisia aspekteja, että se tietysti tuo julkaisu paremmin saataville ja lisää niiden näkyvyyttä, käyttöä ja vaikuttavuutta. Ja samoin viime kerralla viitattiin siihen, että vaikka tähän avoimen julkaisemiseen liittyy tutkijoiden kannalta paljon hyötyjä ja organisaatioiden kannalta paljon hyötyjä, niin kuitenkin tämä motivaatio on osoittautunut monissa tapauksissa yllättävän vaikeaksi. Käytännössä tätä avoimuutta on pyritty edistämään myös muutenkin kuin pelkän vapaaehtoisuuden kautta. Eli siis yhä useammat tutkimusrahoittajat edellyttävät noita rahoittamiltaan hankkeita avointa julkaisemista. Ja sitten sen lisäksi myös tutkimusorganisaatioilla itsellään on tämmöisiä open access -mandaatteja. Ja yksi esimerkki tämmöisestä rahoittajien linjauksesta on sitä Suomen Akatemian uudet hakuohjeet, jotka julkaistiin tuossa kesällä, jotka koskevat sitten akatemian hakuja nyt syksystä lähtien. Ja tuossa tuo teksti on niin pientä, että siitä ei saa selvää. Ja sitten pitäisi lukea ajatuksen kanssa, että miten tämmöisen pienen yhteenveto, mitä tässä oikeastaan esitetään, ainakin mun tulkinnan mukaan. Eli siis akatemia esittää, että akatemian rahoituksella tuotettujen julkaisujen pitää olla mahdollisuuksien mukaan, siis on mahdollisuuksien mukaan vapaasti saatavilla.
toisaalta joko julkaisuarkistoon tai tietokantaan rinnakkaistallennettuna viimeistään 6-12 kuukauden embargoajan jälkeen tai sitten OpenX-lehdessä tai sarjassa julkaistuina välittömästi. Ja siinä on tosiaan säädetään, että julkaisut pitäisi joka tapauksessa rinnakkaistallentaa soveltuvaan julkaisuarkistoon tai tietokantaan. Ja sitten tosiaan niin kuin tämänkin asti, niin näitä OpenX-julkaisujen kirjoittajamaksuja voisi säilyttää hankkeen kustannuksiin. Mutta toisaalta sitten vähän varoitellaan näistä hybridimallin julkaisukanavista, joista kohta sitten vähän lisää. Eli siis, mä en itse ole tutkija, mutta voin hyvin kuvitella, miltä tämä näyttää tutkijan näkökulmasta, että monet saattaa ajatella, että tästä tulee heille lisää päänvaivaa. Eli sen lisäksi pitäisi miettiä julkaisukanavan laatua, mitä nyt on kovasti yritetty tutkijoille tai jota miettimään tutkijoita on kovasti yritetty kannustaa, niin sen lisäksi pitäisi miettiä myös sitä, että miten julkaisu saa avoimesti saataville. Ja käytännössä nämä vaatimukset voi tuntua ristiriitaisilta, eli kuten varmaan tiedätte, niin monet näistä niin sanotusti laadukkaimmista julkaisukanavista ei tällä hetkellä ole Open Access-lehtiä, eikä välttämättä edes salli rinnakkaistallennusta, tosi suuri osa kyllä sallii. Ja käytännössä myös näitä tarjolla olevia vaihtoehtoja voi olla vaikea hahmottaa, eli ja mihin sitten osaltaan vaikuttaa se, että avointa julkaisemista koskevaa opastusta ja tukipalveluita on toistaiseksi ollut monessa paikassa aika huonosti saatavilla. Eli tietämyksen taso ei aina ole niin kovin kummoinen käytännössä. Ja ihan noin kertauksen vuoksi, niin siis nämä päälinjat, mitä tähän avoimuuteen julkaisuuden osalta päästään, on tämä niin sanottu kultainen ja vihreä tie avoimuuteen. Eli kultainen tarkoittaa tätä julkaisemista Open Access-julkaisukanavissa. Ja sitten toisaalta vihreä tarkoittaa rinnakkaistallentamista tai näitä maksullisissa tai Open Access-julkaisukanavissa ilmestyneiden julkaisujen rinnakkaistallentamista avoimeen julkaisuarkistoon. Ja tosiaan näistä varsinaista OpenX-julkaisukanavista puhuttiinkin jo viimeksi, mutta että niissä tosiaan perusidea on se, että nämä julkaisut on kokonaisuudessaan avoimesti saatavilla ja avoimuus on tosiaan välitöntä ja pysyvää. Mutta toisaalta vertaisarvion osalta näin yleensä välttämättä ei ole eroa mitenkään oleellisista näistä perinteisistä painetuista tai maksullisista julkaisukanavista. Että joitakin poikkeuksia on muun muassa näin sanotut megalehdit, joissa sitä arviointiprosessia on kevennetty niin, että ei arvioida erikseen julkaisun merkittävyyttä, vaan ainoastaan sitä se täyttää tietyt tieteelliset kriteerit. Ja sen lisäksi tietysti puhutaan paljon näistä saalistavista lehdistä ja kustanteista, joihin tietysti käytännössä vaikea olla törmäämättä, mutta joiden kuitenkin todellinen merkitys välttämättä ei ole niin suuri, että ne on hyvin näkyviä, koska ne markkinoivat itseään aggressiivisesti, mutta niissä julkaiseminen on kuitenkin ainakin länsimaissa suhteellisen vähäisesti. Ja niiden osalta on tarjolla sitten tämmöisiä erilaisia listoja ja muita, joiden kautta voisi tarkistaa sen, että onko kyseessä epäilyttävä kustantaja vai ei. Mutta tosiaan kuitenkin tämä kirjoittajamaksut on tämmöinen ilmiö, joka nyt on käytännössä varmasti tullut jäädäkseen. Eli monet näistä, etenkin kansainvälisistä Open Access-lehdistä, perustaa toimintansa kirjoittajamaksuja, jossa tosiaan käytetään tämmöistä termiä APC, eli Article tai Author Processing Charge kansainvälisessä kirjallisuudessa. Näiden kirjoittajamaksujen suuruus vaihtelee huomattavasti sadoista euroista useisiin tuhansiin euroihin. Keskiarvo on yleensä siinä jossain 1000-2000 euron kieppeinä. Nyt oletuksena yleensä on, että nämä maksetaan esimerkiksi hankerahoissa tai sitten kotiorganisaation ylläpitämästä rahastosta. Mutta toisaalta tässä on kuitenkin haasteena se, että kaikilla tutkijoilla ei ole kaiken aikaa rahoitusta eikä useimmilla organisaatioilla vielä tämmöisiä rahastoja. Eli tässä on edelleen paljon sitten työtä tehtävänä, jotta päästään optimaaliseen tilanteeseen näiden rahojen rahoituslähteiden osalta. Ja sen lisäksi on hyvä huomata, että näiden maksullisten lehtien lisäksi on myös paljon maksuttomia Open Access-kanavia, jotka sitten toimii joko ilmaistyön tai sitten muiden tulolähteiden varassa. Eli tosiaan vaikka nämä kirjoittajamaksulliset lehdet saa paljon huomiota ja niissä julkaistaan hyvin paljon, niin kuitenkin on myös tarjolla maksuttomia vaihtoehtoja myös tällä puolella. Et sitten näiden varhaisten Open Access-lehtien lisäksi on myös tämmöisiä niin sanottuja hybridilehtiä tai hybridijulkaisukanavia, jotka siis on tämmöisiä tilausmaksullisia tai tämmöisiin lisensoituihin aineistopaketteihin sisältyviä lehtiä, joissa yksittäisiä artikkeleita voi kuitenkin ostaa erillistä korvausta vastaan vapaiksi. Ja käytännössä nämä suuret kansainväliset kustantajat, jotka hallitsevat suurta osaa näistä perinteisistä arvostetuista julkaisukanavista, on yhä enemmän muuttaneet näitä hybridilehdiksi. Eli sieltä voi tosiaan erillistä korvausta, joka yleensä on 2-3 tonnin luokkaa, niin vastaan ostaa sitten nämä artikkelit, jos yksittäiset artikkelit vapaaseen käyttöön. Mutta kuten saattaa arvata, niin tähän kohdistuu monelta taholta paljon epäluuloja. Että tosiaan nämä kirjoittajamaksut on näissä hybridikanavissa tyypillisesti korkeampia kuin näissä varsinaisissa Open Access-lehdissä. Ja lisäksi näitä hybridilehtien yksittäisiä Open Access-artikkeleita usein käytännössä oli vaikea löytää tai ainakin selvittää, mitkä artikkelit oikeastaan on vapaita ja mitkä ei.
Ja sitten tässä on tämä periaatteellinen kysymys siitä, että jos näitä lehtiä ja aineistopaketteja edelleen myydään tai lisensoidaan yliopistoille ja yliopistokirjastoille ja muillekin organisaatioille, niin miten sitä pystytään välttämään se, että kustantajat rahastaa näistä artikkeleista kahteen kertaan. Ja käytännössä tosiaan tämä kirjoittajamaksujen osalta yksi näistä suurista kysymyksistä on se, että miten näitä maksuja voidaan hallinnoida. Käytännössä ainakin toisessa se vaatii huomattavan paljon työtä, kun kuitenkaan tämmöisiä vakiintuneita käytäntöjä monessa paikassa on vielä olemassa ja asiat on vielä aika lailla sekaisin ja hajallaan. Nyt on semmoisia kysymyksiä, että kuka ne maksut oikeastaan maksaa ja sitten mistä rahoista ne maksetaan ja sitten mistä siinä maksetaan, kun maksetaan tästä avoimesta saatavuudesta. Sieltä on siis jonkinlaisia lisenssikuvioita myös. Eli käytännöt on tosiaan vasta muotoutumassa ja se käytännön kokemus, mitä kansainvälisessä konferenssissa kuulen, etenkin näiden hybridijulkaisukanavien kohdalla on aika paljon käytännössä haasteita. Että OpenX-lehdet on yleensä hoitaneet nämä asiat jossain määrin jo paremmin. Ja tämä tietysti liittyy sitten laajempia kysymyksiä siitä, että toisaalta niin tietysti voidaan maksaa näitä artikkelikohtaisia kirjoittajamaksuja, mutta sitten voidaan myös solmia sopimuksia näiden kustantajien kanssa, jossa sitten päästään ehkä eroon siitä, että ei tarvitse joka artikkelista erikseen maksaa. Ja sitten toisaalta jotkut kustantajat sitten kerää mieluummin tämmöisiä OpenX-tukimaksuja, eli ei peritä artikkelikohtaisia maksuja ollenkaan. Eli tässä sitten joudutaan pohtimaan sitä, mikä on optimaalinen tapa järjestää nämä asiat. Et meillä on siis jotkut maat on tässä asiassa huomattavasti Suomea edellä, tietenkin Iso-Britannia, jossa sitten tämä Research Councils UK on teki tuossa vuoden 2013 semmoisen ratkaisun, että ne ryhtyivät jakamaan näitä Open Access-maksuihin tarkoittua rahoitusta suoraan yliopistolle, eli sitä ei enää kierrätetty näiden hankkeiden kautta. Ja tässä samalla tosiaan yliopistokirjastot huolehtii keskitetysti Open Access-lehtien ja hybridilehtien kirjoittajamaksuista. Ja nämä summat on tosiaan jo tässä vaiheessa hyvin isoja. Britannia on tosiaan Open Access-julkaisemmin aika paljon yleisempää kuin Suomessa. Et esimerkiksi Imperial College London, josta kuulin tuossa kesän esityksen, käytti kirjoittajamaksuja pelkästään vuoden 2015 ensimmäisellä neljänneksellä jo yli 400 000 puntaa. Ja tosiaan, kun Research Council UK myöntää näitä rahoituksia, niin ne on tosiaan huomattavan suuria noin yliopistotasolla niissä yliopistoissa, joissa tosiaan julkaisutoiminta on laaja. Ja käytännössä Imperial Collegella esimerkiksi on maksujen hallintaan oma tietojärjestelmä ja pitkälle hiotut prosessit. Eli tosiaan tämä vaatii aika paljon työtä, että tämä saadaan sitten yliopistotasolla toimimaan parhaalla mahdollisella tavalla. Mutta tähän liittyy sitten yleisempi kysymys tästä niin kuin julkaisemisen kokonaiskustannuksista, liittyy Total Cost of Publication. Ja mä laitoin tähän linkin tämmöiseen tänä vuonna ennustetun artikkeli, joka on mun mielestä erittäin hyvä selvitys ja aika laaja selvitys siitä, miten Britanniassa tämä asia on organisoitu, koska toisaalta tähän liittyy kysymys myös siitä, että koska kirjastot on tähän asti maksanut hyvin suuria summia näitä lisenssimaksuja näistä lehdistä, niin sitä mukaan, kun nämä julkaisukanavat muuttuu avoimiksi, niin tietysti jollain tavalla pitäisi pystyä siirtämään myös näitä lisenssimaksuja tänne Open Access-julkaisumisen tukemiseen. Eli tavallaan sitten päästä eroon siitä, että näitä asioita maksetaan kahteen kertaan ja päästä ajattelemaan tätä julkaisemista ja sen rahoitusta kokonaisuutena. Mutta Suomessa tosiaan me ei ole läheskään tässä tilanteessa, missä Britanniassa, että meillä oikeastaan ei edes ole koottua tietoa saatavilla siitä, paljonko näitä kirjoittajamaksuja maksellaan. Eli maksut menee, ja niitä siis käytännössä kyllä todella maksetaan, niin maksut menee ilmeisesti yleensä hankkeiden budjeteista, mutta että kuitenkaan yliopistollakaan ei ole kovin selkeää käsitystä, että mikä tämä maksujen määrä on tai miten tämä homma oikeastaan toimii. Meillä ei ole mitään keskitettyjä yliopistotason rahastoja vielä olemassa, eikä niitä oikeastaan vielä konkreettisesti suunniteltu. Mutta arvio kuitenkin on, että koko maan tasolla tälläkin hetkellä maksetaan kirjoittajamaksuja yli 1 000 000 euroa vuodessa. Ja tällä hetkellä Finelit, siis kansallinen elektroninen kirjasto, on selvittämässä näiden maksujen hallinnoinnin vaihtoehtoja ATT-hankkeesta saadulla rahoituksella. Ja tämä selvitys tosiaan valmistuu ymmärtääkseni tässä myöhemmin syksyllä. Sen jälkeen varmaan tästä keskustellaan sitten paljon enemmän. Mutta se toinen tie Open Accessiin tai avoimen saatavuuteen on tosiaan tämä vihreä tie, eli näitä artikkeleita rinnakkaistallentaminen. Eli julkaisut voi saada avoimen myös sille, siten, että tallennetaan avoimeen julkaisuarkistoon. Ja tosiaan tässä etenkin siinä vaiheessa, kun näitä julkaisuarkistoja ryhdyttiin rakentamaan, niin idea oli se, että tutkijat sitten aina julkaisua kustantajalle toimittaessa sopisi julkaisusopimuksessa, että tosiaan saan julkaista tai rinnakkaistallentaa tämän artikkelin julkaisuarkistoon. Mutta käytännössä sitten, koska tämä olisi vaatinut sekä tutkijalta että kustantajille hirvittävän paljon työtä ja aika paljon hallinnointia, niin on päädytty siihen, että yleensä noudatetaan kustantajien määrittelemiä ehtoja, joissa sitten sanotaan, että millä ehdoilla tämä rinnakkaistallentaminen on mahdollista, jos on. Koska tämä todellakin on paljon helpompaa kaikkien kannalta. Et tässä on tietysti omat huonot puolensa myös.
Mutta että tällä hetkellä, tai oikeastaan tämä pari vuoden takainen tilanne, mä en ehtinyt tätä tarkistaa, niin yli 60% tieteellisistä kustantajista ja 90% lehdistä sallii rinnakkaista alennuksen. Ja se, minkä takia nuo luvut on niin erilaisia, johtuu siitä, että tosiaan suuret kustantajat julkaisee suuren osan näistä lehdistä. Eli vaikka tämä kustantajan osuus on kuitenkin vain 60%, niin kuitenkin lehdistä hyvin suuri osa sallii tämän tallennuksen joillakin ehdoilla. Ja näitä tietoja on koottu tämmöisenä hyvin kryptisinä värikoodina tämmöisen Serpa-Romeon tietokanta, jota tosiaan jo ylläpidetään tuolla Britanniassa. Ja, mutta tämä tiedot on saatavilla myös julkaisufoorumin lehtilistan kautta, eli kun menee tekemään haun sieltä, niin siellä voisi pistää raskin ruudun, että jos haluaa tietyn värikoodin mukaiset julkaisut, tai julkaisukanavat esiin sieltä julkaisufoorumin tietokannasta. Mutta kuten tässä vain vihasin, niin ikävä kyllä nämä tiedot vaatii aika paljon tulkintaa, eli nämä värikoodit ei ole ihan niin selkeitä kuin voisi toivoa. Ja tässä on myös oikeastaan kustantajien tietoista politiikkaa taustalta siltä osin, että kustantajat eivät halunneet lähteä siihen, kaikki lehdet toimisivat samoilla ehdoilla, vaan halutaan pitää tämä tilanne jollain tavalla sekavana ja vaikeana tutkijoiden kannalta, jotta sitten tämä ei tuntuisi ihan turhan helpolta tämä rinnakkaistallentamisvaihtoehto. Ja lisäksi nämä ehdot tosiaan muuttuu aina välillä. Mutta tosiaan näitä julkaisuarkustia kuitenkin on perustettu viimeisen 10-15 vuoden aikana lähes kaikkialle, ei tosin kaikille tieteenaloille, valitettavasti näitä tieteenalakohtaisia arkistoja tai tämmöisiä isoja kansainvälisiä tieteenalakohtaisia arkistoja on vaan muutama. Mutta sitten kuitenkin organisaatiokohtaisia arkistoja löytyy tällä hetkellä Suomessakin lähes kaikista tutkimus- tai yliopistoista ja useimmista tutkimuslaitoksista. Että nämä julkaisuarkistot tosiaan takaa sen, että aineistot on pysyvästi saatavilla ja tukee myös niiden kuvailutietojen haravointia ja muihin järjestelmiin. Ja käytännössä tämä prosessi voi olla kytkettyä sitä organisaation tutkimustietojärjestelmää, jossa sitten nämä julkaisujen koko tekstitiedosta syötetään tänne järjestelmään samalla kertaa, kun sitten raportoidaan aina tehdyistä julkaisuista. Ja tässä oikeastaan ne kannattaa kuitenkin sitten tehdä vähän rajanvetoa sen suhteen, mikä on rinnakkaistallentamista ja mikä ei. Että se, että tutkijat laittaa julkaisuja esimerkiksi omille henkilökohtaisille kotisivuille tai hankkeen kotisivuille, tai sitten tallentaa niitä vaikka Akademia Eduun tai ResourceGatein kaltaisiin tämmöisiin sosiaalisiin verkkopalveluihin, on tietysti varmasti monissa tapauksissa hyödyllistä, mutta se ei kuitenkaan ole varsinaista rinnakkaistallentamista, koska nämä palvelut ei koska kyse on tämmöisistä kaupallisista startup-palveluista näiden kahden viimeisimmäisen kohdalla, ne ei tällä hetkellä ainakaan takaa julkaisujen pysyvää saatavuutta, eikä ne myöskään tue liitetietojen haravointia muihin järjestelmiin. Mutta sitten on tämmöisiä käytännön kysymyksiä, että mikä versio julkaisusta tosiaan voidaan tallentaa, että kustantajat on tosiaan asettanut näille julkaisuille erilaisia, tai rinnakkaistallennuksia erilaisia ehtoja, että saako tallentaa sitten tämän lopullisen lehdessä ilmestyneen version vai sitten tosiaan tekijän viimeisen oman vertaisarvioidun version vai jotain muuta, niin siinä sen suhteen on valitettavasti aika paljon erilaisia käytäntöjä. Ja tietysti jos näistä julkaisuista tulee saataville erilaisia versioita, niin sitten julkaisujen viittaaminen voi olla vähän hankalaa käytännössä. Ja toisaalta sitten on nämä embargot, eli tallennusviiveet, eli sitten kustantajat usein edellyttää sitä, että tämä julkaisu ei saa olla saatavilla tältä julkaisuarkiston kautta ennen kuin vasta sitten esimerkiksi 6 tai 12 kuukauden pituisen viiveen jälkeen. Ja humanistisessa yhteiskuntatieteellisellä alalla usein sallitaan pitempiä embargoja kuin luonnontieteessä, koska tietysti täällä humanistisella alalla ei ole ihan niin tärkeää, että tämä tieto on saatavilla ihan heti, että tätä kuitenkin toimitaan vähän hitaammissa sykleissä. Mutta sitten toisaalta, kun tutkimusrahoittajat on mandaateissa saattaneet mainita, että nyt maksimi-embargo on tämä, niin sitten tästä olisi ikävä seurassa, että sitten kansainvälisellä tasolla kustantajat on pidentäneet näitä embargoja näiden maksimien mukaiseksi, eli näiden kanssa kannattaa olla vähän varovainen. Ja sitten on tietysti kysymys siitä, minkälaisia oikeuksia noin muuten annetaan näihin julkaisuihin, ja puhutaan tämmöistä käsitteistä kuin gratis open access ja libre open access, eli annetaanko tai tarkoittaako avoin saatavuus pelkästään oikeutta julkaisun lukemiseen ja tulostamiseen, vai annetaanko se hyödyntämiseen myös hyödyntämiseen ja jatkokäyttöön myös laajemmat oikeudet. Ja tietysti tässä lähtökohta on sikäli onneton, että perinteisesti nämä oikeudet on annettu pääsääntöisesti luovutettu ilman korvausta kustantajalle. Eli siitä valitettavasti on jouduttu sitten lähtemään liikkeelle. Mutta kuitenkin ollaan siirtymässä kohti sitä etenkin OpenX-lehdissä, että nämä aineistot olisivat saatavilla esimerkiksi CC-BY-lisenssillä, eli mikä sitten mahdollistaisi myös tiedon louhinnan näistä julkaisuista, mutta valitettavasti tästä ei vielä ole täydellistä yksimielisyyttä etenkään sen takia, että humanisti yhteiskuntatieteellisellä alalla sitten kuitenkin tämä lisenssi saadetaan kokea ongelmalliseksi. Ja sitten tosiaan on kysymys siitä, että miten näitä tutkimusaineistoja ja menetelmien kanssa toimitaan, eli sitten jotkut kustantajat on ryhtyneet edellyttämään sitä, että myös näiden pitäisi olla ainakin hyväksyttävästi tallennettuna johonkin tuota arkistoon, ellei peräti avoimesti saatavilla.
Mutta sitten, miten tätä avoimuutta seurataan, niin monilla mailla on tähän erilaisia kansallisia järjestelmiä, jotka saattaa olla osa kansallista julkaisu- tai tutkimustietoportaalia. Ja sitten on myös kansainvälisiä järjestelmiä, niin kuin tässä nyt mainittu Open Airin-portaali, joka on tämmöinen EU-tason systeemi, jota sitten monet EU-hankkeet seuraa. Tätä käyttää tämän Open Access-julkaisujen verifiointia, että onko nämä rahoitettu julkaisu todellakin avoimesti saatavilla. Näitä vastaavia portaaleja on toki muitakin. Mutta todellinen tilanne on se, että tämmöistä kattavaa ja yhdenmukaista globaalin tason dataa on vaikea löytää. Ja osin tästä syystä tutkijat on sitten päätyneet vaikka erilaisiin päätelmiin siitä, mikä tämä Open Access-julkaisemisen osuus oikeastaan kansainvälisesti onkaan. Mutta yleensä se luotettavin lähde löytyy tältä mieltä Suomesta, eli Kupristö Björkin, hänen tutkimusryhmänsä, johon on tehty tutkimukset, on kansainvälisestikin ehkä arvostetuin lähde tätä Open Access-julkaisemisen yleisyyttä koskevien tietojen osalta. Et Suomessa ajatuksena on se, että tämä julkaisujen avoimen saatavuuden seuranta kytkettäisiin OKM:n julkaisutiedonkeruuseen, jota kuten ehkä tiedätte, ollaan kovasti kehittämässä, että puhutaan niin sanotusta virtaistamisesta, eli siirrytään tämmöiseen virtamalliin, jossa nämä julkaisutiedot siirtyy tätä yliopistojen tutkimustietojärjestelmästä automaattisesti tänne CSN ylläpitämään tietovarastoon ja sieltä sitten juuri julkaisutietoportaali, jossa ne on sitten julkisesti saatavilla. Ja tätä tiedonkeruuta ollaan myös laajentamassa OKM-alaisten laitosten ulkopuolelle, eli tosiaan tutkimuslaitoksiin ja sairaanhoitopiireihin. Eli tavoitteena on sitten, että tämä kattaisi kaikki suomalaiset tutkimusorganisaatiot jossain vaiheessa. Ja taustaideana tässä, että minkä takia tämä halutaan yhdistää nimenomaan tähän tiedonkeruuseen, on se, että sitten julkaisujen avoimuutta olisi jatkossa mahdollista käyttää yhtenä kriteerinä tai kertoimena yliopistojen rahoitusmallissa. Tästä on yliopistojen rahoitusmallityöryhmässä keväällä keskusteltu ja siihen periaatteessa suhtauduttiin positiivisesti. Et se haaste tällä hetkellä on se, että vaikka tätä Open Access-statustietoa on kerätty tähänkin asti, niin kuitenkin näiden tietojen laadussa on toistaiseksi vakavia ongelmia. Eli jotta tätä voitaisiin käyttää rahoitusmallissa kertoimena, niin tarvitaan luotettavaa tietoa. Ja koska tämä rahoitusmalli perustuu 3 edellisen vuoden julkaisutietoon, niin käytännössä tarvitaan ulotettavaa tietoa 3 vuodelta. Eli käytännössä puhutaan siitä, että vuodesta 2016 tai vuoden 2016 julkaisutiedosta lähtien, niin tätä tietojen laatua pyritään parantamaan. Muun muassa täsmentämällä ohjeistusta ja selkeyttämässä keruussa käytettyä Open Access-luokitusta. Eli tällä hetkellä meillä ei ole riittävän kattavaa kokonaiskuvaa tästä tilanteesta, jotta tätä voisi rahoitusmallissa käyttää, mutta pyritään siihen.